Mitä me toisille kerrotaan, se onko aina sopivaa? Siitäkö hyvä jälki jää, sekö tietä sopun tasoittaa? Onko sanas hyvä kuultavaa? Ne rauhaako rakentaa? Onko sanas toista rohkaisevaa? Nekö kuulijaa virkistää? Onko sanat ja uutiset makeat? Niilläkö sopua rakennat? Voiko sanoissa olla siemen, joka riidan kasvattaa? Hyvä kuultavaa. Ne rauhaako rakentaa? Onko sanas toista rohkaisevaa? Nekö kuulijaa virkistää? On sanat taitavat paikallaan, joilla voi sopua rakentaa. Huonot sanat ihmiset erottaa, asiat väärät muurit kohottaa. Onko sanas hyvä kuultavaa? Ne rauhaako rakentaa? Onko sanas toista rohkaisevaa? Nekö kuulijaa virkistää? Joka vääriä sanoja viskoo, vanhat kivut pintaan kiskoo. Se riidan ja torran vahvistaa, ei osaa sopua rakentaa. Hyvä kuultavaa. Ne rauhaako rakentaa? Onko sanas toista rohkaisevaa? Nekö kuulijaa virkistää? Jumalan viisautta tahdon etsiä, puhua asioista hyvistä, joilla voin yhteyttä rakentaa, saada viholliset sovintoon. Onko sanas hyvä kuultavaa? Ne rauhaako rakentaa? Onko sanas toista rohkaisevaa? Nekö kuulijaa virkistää? Jumalani, anna oikea mieli, viisaat sanat, sovinnon kieli. Mulle anna taito oikein puhua, eikä levittää jokaista huhua.